Juuri nyt mulla on työn alla jälleen uusi romaani, niin kuin kirjailijalla yleensä on koko ajan jossakin vaiheessa. Ja mulla on tällä hetkellä aktiivissa kirjoitusvaiheessa, eli on suoritettu historiallinen taustatyö ja sitten suunnittelu. Mä suunnittelen hyvin tarkkaan jokaisen henkilön ja jokaisen luvun ja koko sen kirjan juonen ja jokaisen ympäristön, miljöön, missä tapahtumat tapahtuvat. Ja sitten mä kirjoitan sen ja tämä kirjoitusvaihe kestää noin 8 kuukautta ja se on nyt minulla meneillään, joka tietää pitkiä päiviä istumista. Merkittävin kirjailija, joka on vaikuttanut minun koko tuotantooni kirjailijana, on ehdottomasti Eila Pennanen, jonka romaani Pyhä Birgitta aikoinaan vaikutti siihen, että musta tuli kirjailija, joka kirjoittaa keskiajasta. Siinä oli niin elävästi kuvattuna tämä kaukainen menneisyys, että se tuli ihan lähelle nuorta tyttöä. Mä olin silloin ehkä 13, kun tämä kirja ilmestyi. Ja hänhän oli mun merkittävä tukijani kirjailijana, kun mä olin nuori kirjailija ja suhtautuminen oli aika kaksijakoista, niin Eila oli aina tukemassa ja auttamassa ja aina valmis keskustelemaan ja ikään kuin lohduttelemaankin minua sille. Kyllä mä olen hänelle syvässä kiitollisuuden velassa ja olen kovasti pitänyt hänen myöhemmistäkin teoksistaan.